Kiinnostaako suurin ikääntymisen vastainen läpimurto, jonka Suomi on koskaan nähnyt? Hei, olen tohtori Linda Gogin, olen perhelääkäri ja funktionaalisen lääketieteen asiantuntija. Tänään olen täällä jakamassa kanssanne jotain todella jännittävää. Suomessa he tuovat markkinoille ikääntymisen estotuotteen, joka poikkeaa kaikesta aiemmin näkemästänne. Henkilönä, joka on omistanut elämäni muiden ihmisten terveydelle ja hyvinvoinnille, mä voin sanoa, että tämä ei ole pelkkä tuote. Se on nuorentumisen vallankumous. Mutta miksi jaan tämän kanssasi? Koska tässä on kyse muustakin kuin vain nuorena ja terveenä pysymisestä. Se on sinulle mahdollisuus olla osa jotain suurta, jotain mullistavaa, tilaisuus, joka kasvaa Suomessa nopeasti, ja sinä voit olla sen eturintamassa. Kuvittele olevasi osa yhteisöön, joka ei ainoastaan arvosta terveyttä ja nuorentumista, vaan myös tarjoaa sulle polun, luoda lisätuloja ja vaikuttaa positiivisesti elämään. Ja mikä parasta, olen paikalla opastamassa sinua joka askeleella. Pysy kuulolla, kun kuulet lisää yksityiskohtia seuraavasta videostani, jossa selitän sulle, miksi nyt on täydellinen aika tästä innovaatiosta Suomessa. Älä missaa tätä tilaisuutta. Olla osa liikettä, joka tulee muuttamaan elämää. Olen tohtori Linda Goggin. Odotan innolla, että pääsen lähtemään tälle matkalle kanssanne.